FIFA 18 julkaisupäivään asti mulla on käynyt FIFA 18 giveaway, mistä voit voittaa FIFA 18 peli mille tahansa konsolille. Sä voit osallistua tähän tykkäämällä videosta, kommentoimalla mihin tahansa videoa ja tilaamalla kanavaan. Mä julkaisen voittajan FIFA julkaisupäivänä sekä Twitterissä että Instagramissa. Ja PS, jos me saadaan 40K täyteen ennen kuin FIFA 18 julkaistaan, mä arvon 2 peliä. Tarkemmat tiedot, se on nyt vielä tuolta videon kuvauksesta tuolta alhaalta, ja mä muuten äänitin tän kipeänä. Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Vielä kerran avataan pakettia. Joo, mä tiedän. Mä oon sanonut ties kuinka monta kertaa, että niinku tää on vika pakettien avaus. Mut nyt mä tarkoitan sitä, nimittäin meillä on tuolla 139 pointsia vielä. Semmonen kevyt määrä. Ja sen jälkeen kun mä oon ne avannut, mä oon avannut miljoonan edestä niinku FIFA pointsilla paketteja täällä. Ihan sairasta. Eli avataan vielä toi loppuun tosta noin tässä pakettiavauksessa. Tuli mitä tuli, saa nähdä. Ja sit alkaa mun pakettiavauksessa aikalailla done. Jos mä ehdin, mä kuvaan vielä yhden sateen niinku Discard-juttu liittyy. Tai niinku sateen niinku siihen liittyen jutun. Missä mä oon vähän pointsilpäkkä, mutta siihen liittyy muutakin. Mutta toinen pakettien pakettavasta on oikeesti viimeinen. Niinku mä käytän tässä nää kaikki pointsit. Ja toivon, että saan jotain hyvää. Toi, tässä on nyt jonkin verran noita A-duplikeitteja sen takia enemmän, koska mä just kuvasin tollaisten Squad Building Challenge-videon. Niin juuri niitä niihin. Niin tota sen takia ei pitänyt skipata, tai siis, no, niin, siis skippaaminen on silleen, on se nopeampaa, se nyt kaikki tietää, mutta siinä on vaan se, että mä skippasin mun toisen ikonin, niin sen takia mä en halua skipata todellakaan niinku silleen ennenaikaisesti. Mä haluan nähdä sen playerin, jos se ikoni tulee vielä kerran. Mä oon siis 2 ikonia päkännyt, Rui Costa ja Litin tähän mennessä. Täältä tulee toi Bastos, okei. Kova hyökkäjä siinä mielessä, mutta tota noin niin, 83, mutta ei se nyt silleen hirveesti kuitenkaan kiinnosta. Discardilla vaan alas, totta kai. Ja tota, kyllähän mä tänne jätän coinsia vielä jonkin verran, koska niitä on niin paljon tuolla Discardeista, mutta noin pointsit mä koitan käyttää ja käytän tänään loppuun. Miettikää, miljoonalla coinsilla paketteja saman päivän aikana. Ja tää tulee muuten Diego Godin, mitä mä en oo vielä päkännyt. Et yksi volkaus, mitä mä en oo päkännyt vielä, 88 reitteet Godin. Ei ollenkaan hassumpi pelaaja. 88 defending on toi pääjuttu Godinissa, että hei, saatiin tähän vikankin pakettavaksi vielä walkout, mikä muuta puuttuu. Sillä mä kyllä ihmettelen, mitä mä en Godinia vielä ennen päkännyt, mutta se tosissaankin ei ole tullut vielä. Totta kai Uruguaysta on ollut siistimpi vielä tää Suores. Mä en nähnyt kenenkään päkkäämään Suoresia täällä vielä. Et se on niinku ollut tosi harvinainen. Mä oon nähnyt Messit, Neymarit, Ronaldot sun muut. Suoresia mä en muista nähneeni kyllä kenenkään päkkäävän. En mitenkään kaikkien paketteja ole kattonut, mutta kyllä aika usein kuulee aika hyvin, jos joku päkkää jotain spektaakkelimaista ja Suores on yksi tavallaan niinku niistä. Jengi on päkännyt täällä niinku noita ihan hulluja ikoneja, mut kun mä sain sen lihmasen, mä oon siihen niin sairaan tyytyväinen ite, et tota noin, niin en mä voi vaatia niinku enää mitään. En mä voi vaatia oikein mitään enää. Mulla on sairaasti videomatskua täältä, mitä oot varmaan nähnyt, kun tää video tulee ulos. Mä veikkaan, että mä oon niinku julkaistu jo tyyllä ainakin 10 videoa täältä, ellei jopa enemmän. Vähän nyt tulee nihkeitä nostoja, et Schneiderlin tulee sieltä, et tota, missä on oikeesti niinku hyvät nostot? No just tuli Godin, mitä hyvettämään Inisen tässä, mut siis mä tarkoitan niinku, mä oon kuitenkin niin isoja päkkejä, että tyyli odottais melkein joka pekistä jotain hyvää. Tietenkään ei se näin toimi. Mut ikonia myös on niinku moneen 100 000 FIFA pointsia, et niinku niitä tulee kyllä harvoin. Ibra! Ei! Toi Forsberg kyllä trollaa. Kelatkaa niinku Ruotsi. Totta kai sitä ajattelis Ibraa. Senkin takia, että niinku toi Forsberg on vaan 83, niin harvoin se on paketin paras, mikä tulisi tohon. Mut ei saatu Ibraa. Ibran kanssa, mitä mä en osannut tyyliin kenenkään ostamaan. Niin tää on tiettyjä pelaajia, mitä mä en osannut kenenkään saavan tyyliin. Yksi on kanssa Thiago Silva. Tää olisi ihan mysteeri. Niinku Thiago Silva olisi aika helppo silleen päkätä loppujen lopuksi. Jengi avaa täällä niin paljon kuitenkin. Ai vitsi, tää tulee Manuel Neuer. Mä sain sen jo aiemmin. 92 reitteet Neuer duplicate. Niin joudun sen diskardaamaan. Mut tota noin, niin joo. Neuer tosissaankin. Siinä ekas Neuerin nostamisessa kesti niinku ikuisuuden, mut nyt sit aika pian tulee myöskin toinen Neuer. No, se on Discardilla vaan alas, ei tässä niinku muukaan oikein auta. Ja jatketaan pakettien avausta. Se yksi viimeinen ikoni, mä haluaisin sen saada tänään vielä. Se olisi se unelmien täyttymys. Espanja Striker. Adurits oikeesti. Mä oon todellakaan kiinnostunut tässä vaiheessa mikään Adurits. Mä oon ostanut niin paljon hyviä pelaajia, että Adurits ei tässä vaiheessa paljonkaan missään vaakakupissa paina. Meillä on vielä yli 100K pointsia jäljellä, että kyllä näitä vielä tässä saa niinku tovin avalle. Ei nää niinku ihan hetkeen kuitenkaan lopu, et niin.
saatais vielä hyvän pakettien avauksen aikaiseksi. Tai no, totta kai se riippuu paljon myöskin siitä, että mitä meitsi päkkää. Mutta joo, pikkuhiljaa pointsit menee kuitenkin alaspäin, mikä on tässä pointtinakin. Jos mä vielä yhden ikonin saan ihan oikeesti, mä oonhan sairaan tyytyvän. Se olisi niinku se viimeinen, kun täältä tulee Christian Eriksen. Loistava pelaaja, mutta meitsi on päkännyt varmaan sen 10 kertaa, niin ei jaksa kyllä tosta tuulettaa sitten niinku pätkän vertaakaan. Rooney myöskin, käytin sen FPC aiemmin, niin se ei ole sen takia duplicate. On siis senkin totta kai monia kertoja päkännyt, kuten käytännössä kaikki low rated pelaajat. Ne on vaan niin kuin sanoin, osa FPC:n takia, niin näyttää, että ei olisi enää duplicateja, kun ne ei edes ole duplicateja. Buffonko tulee täältä? Kyllä, Gianluigi Buffon. Mun tyyliin varmaan 4. Buffon vai mitä se olisi, en mä pitänyt kirjaa, mutta 89 Buffon kuitenkin. Fantastinen maalivahti, mutta Sekin multa löytyy, on niinku monet kertsi päkätty, ei siinä mielessä mitään enää hieno. Tosta vaan paketti aukaisemaan, me itse hörppää vähän vettä tässä samalla. Samalla joo, ja tää tulee. Kohan animaatio alkaa pikkuhiljaa kyllästyä, me itse on nimittäin monta tuntia tänään tsiikalla samaa pakettia animaatiota, ihan oikeesti meinaa. Joo, se oli kyllä aika jännä se kodin, että se niinku tupsahti sieltä vielä, kun niinku tosi harvahan tämmönen konkreettipelä mutta edes puuttuu enää tänään, et mä oon suurin osa niistä päkännyt. Ja totta kai vielä isomman osan niinku myöskin moneen kertaan. Mut sit joku kodin on jäänyt niinku puuttumaan, niin täältä tulee Mkhitaryan. Onko mä päkännyt Mkhitaryania muuten vielä? Oon kaiketin. Se ei oo vaan koskaan tullut tossa parhaimpana. Ei kun en oo. Mä ajattelin, että onko mä vai en. Mä olin kyllä sen kannalta, että olisin, mut en näköjään. Mkhitaryan myöskin multa puuttuu. Et plussaa siinä mielessä, että taas yksi semmonen niinku, minkä mä sain tavallaan mun kokoelmaa, vaikka mä tätä niinku saakkaan pitää tätä klubia, niin silti on ainakin päkännyt sellaisen sinänsä. Jollain tavalla ihan siistiä mun mielestä. Ranska tulee jälleen kerran, toi Blaze, mä tuli vaikka Hante, se on Hante 87. Hyvä settiä tulee, mutta toi Hantekin on päkätty ties kuin monta kertaa, ei se niinku. Ja toi Hantes on vähän se, kun se on niinku 8 reitä, mutta se on yli samat sellaiset kuin se 83, mitä nyt oli upgradeina aiemmin. Se on vähän silleen ihmeellistä ja tylsää myöskin, että niinku, et vaikka se reittingä upattiinkin, niin siitä itse korttia ei paljonka boostattu. Täältä tulee Thomas Mülleriä 86, okei. Mentiin nyt alle 100 FIFA-pointsiin, eli pikkuhiljaa ne pointsit alkaa sieltä lähteä, mutta vielä tässä on niinku tovi työmaata, et ei ne hetkeä vielä. Senegal, eli voin skipata, se on Koulibaly, joka tuolta tulee. Ja mä totesin tässä samalla, että ei mun ole mitään järkeä ihan kaikkea näitä päkkejä näyttää. Että mä näytän tässä vähän niitä parempia päkkejä vaan, että tää kestää muuten liian kauan. Mä ajattelin, että tuossa 100 silleen kohtuu vähän siinä mielessä. Mä oon avannut jo niin paljon tästä, niin se ei tunnu edes paljon, niin kuin 1/10 siitä pointsista, mitä mä oon käyttänyt. Mut silti kyllä tässä vaan kestää. Taas kerran Erik, siis näitä tulee ihan liikaa. Mut palaillaan aina asiaan, kun tulee niin jotain vähän parempaa, mistä niin puhua. Kyllä tavallaan Eriksenkin on sellainen vielä, mutta niin kuin, jos ei. Niin kun, mä skippaan kaikki paketit, mistä tulee 84 parhaana tai jotain tällaista. Niistä ei oikein mitään järkeä näyttää enää tässä vaiheessa. Se katsotaan kuitenkin tää vielä livenä. Espanja, okei, se on toi Pedro. No on just nimenomaan se 84, mitkä mä sanoin äsken vielä niin skippaavani. Okei, nyt me saadaan Alexandro. Sitä mä en oo vielä päkännyt tässä pelissä. Alexandro, ihan sairaan hyvä LB Juvesta, niin kuin näette. Mun mielestä ehkä jopa melkeinpä se tai Albamosta pelin parhaat LP:t niinku tatsien pois tänä vuonna. Alabaki on kova ja Marton. Mun mielestä ne kaksi, niinku Alexandro ja toi Alba menee tatsien poista edelleen. Et tälläkin 86 pace, mutta kaikkea toi 84 physical on tosi niinku vakuuttava laitapakille. Et niinku tää on oikeesti tosi fyysinen. Kolesinat silloinhan peräti 89 physical, mutta se ei oo niin nopea kuin Alexandro. Ja Alexandro on muutenkin hyvä. Et jos fyysisyyttä haluaa kannattaa ottaa Kolesinat, mutta jos on sitten niinku tosi tasapainoisen LP, niin siinä mielessä toi Alexandro on kyllä erittäin hyvä. Plus siinä on totta kai huikeet linkit myöskin niin kuin muihin Juventuksen kavereihin. Argentiina, Striker, Icardi, okei. Okay. No joo, ei se mitään spessua. Mä en tiedä mitä mä odotin edes siitä. Ois voinut olla Higuainkin tai esim. Joku Aguero. Mun teki mä oon kyllä molemmat päkännyt. Ainoa Argentiina hyvä pelaaja mulla on päkkäämättä, niin toi Messi. Messi on se, mitä en oo saanut, plus ehkä joku ikoni, jos. No niin, no muun muassa Maradona. Maradona on yksi niistä, jota en oo päkännyt. Saksa, CM, Kroosko, ei. Mä en oli Kroosia päkännyt jostain syystä, mutta täältä tulee vaan Sami Khedira, ei mitään ihan älytöntä. Okei, nyt me saatiin Marek Hamšík. Niin mä en edes muista, onko mä päkännyt Hamšíkia ennen. Slovakian biisti, 87 reittet pelaaja, ei sille mitenkään hassumpi. Enhän mä oo päkännyt sitä, joo en, näin mä ajattelinkin. Eli Hamšík, aika fantastinen kyllä niinku tatsien puolesta ensi FIFAissa. Täällä on tosissaan toi Bearded Weak Footti myöskin, mikä pistää silmään niinku erittäin mainiona bonuksena. Et kyllähän toi kelpaa.
Mut vieläkin etitään sitä ikonia. Meni vahingossa coinsilla, mut mitä väliä silloin. Mulla on coinsillakin niinku sen verran paljon, että kyllä niilläkin muutamat päkit saa auki. Mut tota Marek Hamsik, ei paha, ei todellakaan paha. Ja sit taas paluu arkeen, elikkä Pedroon. Ja meillä on nyt alle 50 000 FIFA-pointsia, niin mä ajattelin, että nyt vois olla hyvä hetki avata nää kaikki loput livenä, kunnioittaa viimeistä 50, vähän vajaa 50 koota FIFA-pointsia niin kun tuomalla nää kaikki, tsekkaamalla mitä näistä tulee, ja sit niinku, sit päättää tää video yksinkertaisesti. Portugali, joo ei, en ois odottanut rolleja, se ei vaan tuu. Et toi Bernardo Silva on tullut niin monta kertaa, että siihen on jo niin tottunut, että ei toi edes trollaa. Ainoa mikä mut on kunnolla trollannut on Argentiina ja RV, eli Team Maria. Mä oon sen 2 kertaa tosissaankin ja se kyllä trollaa. Se, kun se pelipaikkakin on oikein, niin siinä vaiheessa menee vähän hermot, kun se on se Di Maria. Ei täältä tulee Dimitri Payet. Ei mitään niin hirveen spesiaalia, siis 8-4 Payet tässä pelissä. Ja tässä lähtee jälleen kerran uutta pakettia. Perusplayerit, ikoneja ei ole tullut nyt yli 500 000 FIFA pointsiin. Kelatkaa sitä, että ne ikonit todellakin on superharvinaisia. Siis oikeesti, niitä ei oikein vaan niinku päkkää. Mä sain 2, mihin mä oon silleen ihan tyytyväinen, mut kelatkaa, melkein 1 000 000 FIFA pointsia tossa on ihan sairaasti myöskin niinku avattu. Et siinä mielessä mä en tiedä, onko se ei ole mitenkään musta hyvä hinta-laatusuhde. Täältä tulee toi Edin Dzeko. Ja tästä lähtee vielä, taas mentiin coinsilla, mutta siis vielä 36 900 pointsia. Onhan se niinku paljon, mut suhteessa mitä mä oon avannut, se on ihan minimaalinen määrä. Se menee kyllä aika nopeesti niinku, mä avaan näitä Ultimate Packeja. Loppujen lopuksi tää tulee Asensio jälleen kerran Real Madridin Cami. Eiku, se voi olla iskokin muuten. Se on Asensio, joo. Mut ei kun iskon pääs CM, joo, eikö se oo? Eli ei se kai jos voinu olla. Mun mielestä isko on CM, joo. En sata varmasti mä sanoo, mut kyllä se tais olla. Joku vielä, mikä mut puuttuu. Tyyli joku Boateng ois ihan sairasta päkätä kans, se ois siisti. Se multa nimittäin puuttuu, niin tota, ois kiva siinä mielessä. Myöskään leva ei oo tullut käytännössä kenellekään. Aina kun tulee puolella, mä odotan valmiiksi, että se on Klik. Mä en koskaan odota, että se ois Lewandowski enää. Et siihen on niin tottunut, että se on Klik. Et ei siihen, ei se sekä ei trollaa enää millään muotoa kyllä. Tää tulee Riyad Mahrez. Okei, ihan decent. Mulla taisi kyllä olla jo, mutta Mahrez paukahtaa kuitenkin. 83-rehteiden niinku ihan downgradea on tullut ja mun mielestä ihan ansaituu stickiin. Tän jälkeen on vajaa 30 pointsia vielä jäljellä. Eli tota, tässä lähtee. Ei nyt vielä viimeisiä vielä, mutta ei hirveesti enää jäljellä. Vissiin 12 packia saadaan vielä tämän jälkeen. Joo, kyllä. Ja mitäs tulee sitten tästä paketista? Katsotaan vielä. Argentiina, Striker, kuka se on? Se on Higuain, mutta mulla on jo Higuain ollut ja tää on vissiin kolmas Higuain yhteensä. 90 rating on ihan nice, siis se on kova rating kyllä, mutta Hiskarilla menee alas, niin tota, eipä siitä sen enempää iloa loppujen lopuksi ole. Ja paketit alkaa vähentyä kovaa vauhtia, tuleeko sitä ikonia vielä yhtä? Vähän näyttää huonolta, mutta edelleen vielä toivo elää hetken aikaa. Espanja, CM, onko se Iniesta? Ei, se on Thiago, kyllä, 88-rehteinen Thiago. Ei oo muuta Thiagoa vähän aikaan päkännyt. Kyllä mä sen siis on saanut joo, mutta tota noin, niin ei oo vähän aikaan tullut. Thiago ei mikään kaikkein tavallisin duplikeetti, mutta duplikeetti silti ei sitä paljonkaan iloa. Sen jälkeen vielä 8 päkkiä saadaan pointseilla. Kohta se on ohi. Kohta se on, mä oon niinku tuntikausia täällä paketteja kelattaa. Nyt tulee se Iniesta. Äsken tuli Thiago, nyt tulee myöskin se Iniesta. Et tota noin, niin oli senkin aika tulla jo. Iniestakin päkästy monia kertoja täällä. Et kyllä tällä niinku miljoonan pointsilla myöskin saa ihan sairaasti pelaajia, mutta totta kai jos niin paljon upottaisi tähän peliin, niin sen verran tai niinku tyylin kaikkia parhaita pelaajia voisi melkeinpä odottaakin. Ja tota, onko Neuer? Ei oo. Se on ihan toi Horn vaan. Ja enää alle 20k pojoja sitten. Enää alle 20k pojoja. Mä en sun silti Messi. Kelastaa 1 000 000 FIFA pointsia. Ei Messiä, ei Ronaldoa. 2 ikonia, se on aika, tuntuu aika vähältä kyllä täytyy sanoa. Täältä tulee Lacazettejäkin tullut päkättyä muutama kappale, kyllä. Ihan jees, korttihan toi 85, mutta sillä oli vissiin, tota noin, niin, eiku joo, nyt siellä on high medium, mutta sillä on toi vaan 3 weak boot, että se vähennettiin viime vuodesta 1, mikä on sääli sinänsä. Mitä tulee vielä? Onks tääkin, tää on Oplak vai Handa? Oplak, okei.
okei, Oblak on tosi jees veska, tosi jees veska. Ja tosi monessa Oblak myöskin samalla, että niinku Oblak on tullut päkättyä aivan järkyttävästi. Meitsillä on jo yli 6 miljoonaa coinsia, että niitä on kans kertynyt puhtaasti discardaamalla pelaajia. Miettikää sitä, discardaamalla niinku näitä ihan parhaita pelaajia, niin Oblak on yli 10 varmaan ainakin. Ihan oikeesti meinaa. Tosta noin Kreikkaa vaan, Kreikka on Manolas tai Sokratis aina. Veikkaan, että se on Sokratis, on todennäköisempää ainakin. Mut oli väärässä silti, että se oli Manolas itse asiassa. Ja enää saadaan 4 pakettia noilla pointseilla. Ihan kohta tää tavallaan hupi on ohi, mutta tavallaan mä oon myöskin ihan iloinen, että sain avattu niinku koko miljoonalla päkkäjä. Kelatkaa siitä, Ranska Striker, Real Madrid Karim Benzema. En muista kuinka mones Benzema, mutta jonkin verran niitäkin on tullut saatua noista paketeista joka tapauksessa. Huhku, 3 viimistä. Ja mä koitan ihan kaikki pois, että mä vaan vien joitain ihan minipäkkä, että saa niinku kaikki kulmaan, vien tuhkatkin pesästä niin sanotusti. Mitä tulee täältä? Täältä tulee Italia CM, onko se Joe Verratti? Verratti jälleen kerran. Verratti discardilla vaan alas suoraan, ei mitään sääliä siitä. Ja vielä 2 näitä, tai jälkeen enää 1. Tai jälkeen enää 1. Ikonit on ollut tosi vähässä. Miettikää, jos siinä vikassa olisi ikoni. Mä en todellakaan usko, mutta se on ihan sairaan siisti fiilis. Nyt tulee Hamsik toista kertaa. Pitihän sekin tulla nimittäin. Mä just sain vasta Hamsik eka kertaa, nyt tulee sitten vielä toista kertaa. Eli Hamsik sekä Cavani samassa päkissä ei ollenkaan hullumpi. Ja sitten lähtee vielä viimeinen tällainen päkki tässä videossa. Mä vaan vien siinä discard-haasteessa varmaan pari noita pointseilla, mutta en muuten enää. Eli täältä tulee, se on se klik, niin kuin mä sanoin, se on aina Puolassa tai Puolalla klik, eikä se ole ikinä Lewandowski. Et kohta discardilla vaan alas. Ja se on 900 pojoja vielä. En mä kyllä niitä kyllä mä käytän. Mä voin heittää otsikon, että miljoonan coinsin, tai kun mitä saa, kun käyttää miljoona FIFA-pointsia niin sanotusti. Että se toimii näin oikeestaan. Elikkä nää nyt on ihan roskaa, mutta me itse heittää ne klubiin silti, koska mitä muutakaan mä niille tekisin. Enpä oikeastaan mitään, mutta me itse skippaan nää päkit. Mä en usko, että näistä tulee mitään, joten säätetään vähän aikaa siinä. Tossa tulee toi Wendell, mikä oli viime vuonna aika OP laitapakki. Oli just Bundesliigasta vaihtoehto Alaballe, jos ei ollut siihen varaa. Tosin aikamoinen varsinkin lopussa oli Alaba, mutta esim. Alussa niin näkyy usein Bundesliiga-tiimeissä. Niin kun, se oli ihan pätevä RP. 86 pace muistaakseni, ihan OK defending ja physical statsitkin taisi olla ja näin. Näin poispäin. Mutta tästä lähtee siis klubiin noin vaan. Ja ihan viimeisiä viedään. Näistä on odotusarvo nollissa. Et jos joku edes ihan hyvä pelaaja tulee täältä, niin mä oon niinku positiivisesti yllättynyt ihan oikeesti meinaan. Tonni 150 pointsia, sen jälkeen vielä tasan 1000 pointsia. 1000 pointsia on jäänyt miljoonasta FIFA-pointsista jäljelle. Miettikää, se miljoona on ihan sairaan paljon. Se on ihan sairaan paljon. Ja tästä sitten yksi goldback vielä. Tosta skip. Kyllä. Nyt me ollaan käytetty miljoona FIFA-pointsia. Joo, ja mitä miljoonalla FIFA-pointsilla sait, niin tässä on kaikki ei-duplicated, eli 2 ikonia, Costa sekä Littmanen. Sitten on Neueria, Tehea, Higuainia, Buffonia, Chiellinia, Modricia, Agueroa, Courtois, De Bruyne, Loris, Thiago, Aupa, Oblak, Özil, Bonucci, Dybala, Hummels, Tyliin, melkein kaikki parhaat. Kun tätä jotain puuttuu, niin kuin Messi, Rolle ja Neymari suorassa lisäksi, että esim. Joku Boateng jää täältä välistä puuttumaan. Ja varmasti myöskin muita nimiä. Mulla on tullut akku tuossa kesken, niin me itse kävin vaihtamassa ja pidetään tätä nyt tässä kädellä tämän ihan loppuvideon. On vielä siis Griezmannia, Godinia, Cavania, Piqueltä, Kanttia ja näin edespäin. Plus duplicateina kymmeniä mahtavia pelaajia. Coinsia jäi 6,2 miljoonaa jäljelle. Ja jos mä olisin sitä nyt duplicateit myynyt eteenpäin ja myisin nää pelaajat täällä, mä saisin niinku kymmeniä ja kymmeniä miljoonia coinsia. Et kyllähän niinku tällä miljoonan FIFA pointsin pakettavaksi saa niinku tyyliin kaikki pelaajat mitä vaan haluaa, mutta toisaalta käyttäisinkö mä ikinä, tai ostaisinko mä ikinä miljoonaa FIFA pointsia? No en, ellei mä sit joskus sattuisi olla vaikkapa voittaisin lotossa tai olisin muuten vaan miljoonääri, ehkä sit voisin harkita, mutta muuten ei ole ehkä kuitenkaan ihan kaikkein fiksuinta. Mutta tämmönen aika jännä silleen, miljoona FIFA pointsia, en ajattelut, että voisin niinku näin paljon, mutta näin sitä vaan tuli avattua. Me lähdetään ihan kohta Lontoosta. Mä en ehdi huomaa sitä discard-haastetta sittenkään, nimittäin puolen tunnin päästä lähtee kyyti, eikä tässä ole aikaa enää. Mut jos sä pidit näistä Lontoossa kuvatuista videoista, jätä ihmeessä tähän videoon iso tykkäys. Ja jos sä vielä uusi tällä kanavalla, niin tilaa mun kanava tuosta logosta. Tässä vieressä on myöskin muita videoita, missä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Se olisi kuitenkin tältä erää. Moro!